Iltaa. Tänään me ollaan täällä Römpsarassa kokkikoulussa ja mä kerron kuinka tehdään ihan vitun hyvää opiskelijaruokaa halvalla. Siihen tarvii ainesosa. Se ei maksa about 20 senttiä, sä tarvit siihen pyörööki. Se rööki annetaan kuvaajalle. Se antaa mulle sitten pussillisen muussia. Ihan vitun hyvä muussia. Me tarvitaan pussillinen muussi. Sitten me tarvitaan kattila. Muussi, meillä on kattila. Salainen ainesosa, jota me ei teille kerrota. Se laitetaan kattilaan. Kiehautetaan. Sitten siinä laitetaan vähän paskaa voita. Sitten me heitetään sinne sekaan. Ja se paskavoita. Sitten sinne sekaan laitetaan muussi, jonka mä näytin, mä en jaksa näyttää sitä. Sitten se on valmis, sekoitetaan. Sitten tulee tämmöstä. Ihan vitun kuuma. Siihen sekaan suolaa, grillimaustetta. Kaikki sekoitetaan. Sitten secret. Ruisleipää. Ja lusikka. Sulla on ruisleipää, saatat Heinzin, ketsuppia, 3 ravistusta. Ruisleivän päälle tipataan, puhalletaan. Niin hyvä. Mut sit bonus. Tää ketsuppi on hyvä. Mut tää on halpaa. Okei, tää on kallista. Tää on halpaa. Sit hampurilaiskastiketta. Sitä ei ravisteta, kun se menee pilalle. Mä ravistin sitä just. Noin. Vähän ketsuppia. Vittu. Noin. Ketsuppi, hampurilaiskastiketta, ruisleipää, sit siihen sekaan mummo muussia. Jonka seassa grillimaustetta, suolaa, salainen ainesosa, joka teit jää ihan helvetistä vituttaa, koska te ette tiedä mitä täällä on. Se ei oo sitä, miltä se näyttää. Ja nyt. Haluatteko nähdä tän? Mä tuun kaataa tän tonne kattilaan. Hyvä.